Puolivälierä-sarjan ensimmäisen osaottelun jälkeinen lehdistötilaisuus, pelinjohtajat, vierailijoiden Jouni Ojalipästi. Ei tullut voittoa tällä kertaa. Mitä mietteitä? Ei tullut voittoa, mutta kaikessa muussa päästiin tavoitteisiin paitsi just siinä voitossa. Et ihan täydellinen plääni, mitä lähdettiin niinku pohjalta hakemaan. Ja nyt tässä sitten se seuraava B-kohta sitten käytetään sitten perjantaina. Mutta tämä oli just sellainen peli, niin kuin me ajateltiin, että meillä oli paikkamme ja ihan tarvittavasti niin kuin, siis päästä ainakin niin kuin pidemmälle tätä iltaa, mutta sen verran vastustaja oli laadukkaampi niissä hetkissä, että kunnia sinne, mutta täys tunnustus niin kuin omalle joukkueelle, että toteutti ihan plääniä niin kuin ihan 100-prosenttisesti. Tulitte aika kovaa heti tuohon ottelun alkuun ja siirryitte 1-0 johtoon. Olitte tosi kauankin 1-0 johdossa. Oliko se ihan suunnitelmissa, että tullaan kovaa heti aluksi? Ei meillä ole missään nimessä tarkoitus tulla kovaa, vaan me ollaan tietoisia, että mitä me tehdään, niin sitä suunnitelmaa, niin sitä se oli. No mikä se plan B nyt sitten on, mitä lähdetään perjantaina toteuttamaan niin, että lopputulos on erilainen? No tämä on pudotuspelejä, niin tämä on hienoa aikaa, että nyt tässä kello tikittää ja katsotaan ja tehdään suunnitelmat, että ollaan perjantaina parempi. Kiitoksia paljon. Vaihdetaan sinne Mansen pelinjohtaja Jari Kavernelis. Ensimmäisestä osaottelusta voitto. Millä miettein? No aina kun voittaa, niin on hyvä mieli. Ja iloinen siitä, niin että vaikka se oli ihan hirveätä se meidän sisäpeli ensimmäisellä jaksolla, niin kuitenkin siinä 1-0 tilanteessa, niin sitten kun oli paikka tehdä se tarvittavat juoksut siihen voittoon, eli jaksovoittoon, niin me tehtiin ne myös. Eli siitä tietysti kunnia joukkueelle. En tiedä, mistä johtuu, että miksi sisäpeli oli nyt näin nahkeeta, mutta ulkopeli on tosi tyytyväinen. En usko, että vastustaja sai montaa kolmostilannetta. 6 kappaletta. Joo, ja sitten sekin oli siinä vielä sit siinä niin kuin, jossa varmaan jotakin tapahtui siellä ulkopelissä siinä kunnarissa, niin pidettiin kyllä tosi hyvin ulkopeli, että saavat kyllä suunnitella. Jotain täytyy tapahtua jaksotauolle. Oliko se vaan, että päätitte, että nyt täytyy pelata kovaa, koska tulitte ihan erilaisella ilmeellä sitten toiselle jaksolle? No ei siinä nyt tarvinnut niin kuin ruveta herättelemään sen enempää. Se oli hyvä tietysti se viimeinen vuoropari siihen, niin siitä oli hyvä lähteä sille toiselle jaksolle, mutta ei me siinä nyt vielä siinä ekassa vuoroparissa vielä oikein saatu sitä peliä kulkemaan, mutta sitten se rupesi pikkuhiljaa kulkemaan ja sitten kyllä kuitenkin sitten kun ruvetaan saamaan niitä tilanteita, niin vääjäämättömästi rupeaa paine tulemaan vastustajan ulkokentälle ja näin nytkin. Ja oli aika laadukkaita lyöntejä monia siellä, että saatiin tosi hyvillä lyönneillä juoksuja, on tosi tyytyväinen siihen, niin tämä on pudotuspeli ja voitto ja se on tärkeää 1-0. Perjantaina jatkuu Hyvinkäällä. Varmaan jotain tarkennuksia kuitenkin pitää tehdä niin kuin aina, millaisia tällä kertaa? Joo, kyllä mekin varmaan huomenna. Tänään me ei suunnitella, mutta huomenna me sitten suunnitellaan myös, että se pelilähtö olisi myös ihan erilainen, mitä se tänään oli, niin siitä varmasti hyvä tulee. Jes, kiitoksia ja tsemppiä molemmille perjantaihin. Jeps, kiitos.